pääsette näkemään, miten tapahtuu vaihe kytkin remontti Länsisatamassa. Et on muuten tehnyt ikään laatikkoremonttia Länsisatamassa. Onko sä? Tai laittanut laatikkoa paikalle. Tilt on, tilt on. Mä nyt laitoin ihan mallikkoon. Hyvä. Pitäisköhän munkin laittaa emmään? Mä justiin sanoin tuossa Teijolle, että tähän on aivan unelma laittaa tämä kytkintä, niin meinas, että ei se kuulemma enää siinä vaiheessa, kun vaihelaatikko laitetaan paikalle, niin siksi mä otinkin tää asennushomma ja sen jälkeen mä menen pussiin kahaviin. Kylläpä täällä syrjässä tuulee. No, kyllä oli eri mukava lähteä kotua kolikeliin kohan laittiin. Mä luulen, että sitten kun mä vasikka punnataan tuonne paikalle, niin sitten voi tulla kaveri. Mikä? Onko meillä vasikka mukaan? On. Me musta vasikka. Ei oo mitään ylämankareita, on ihan karvaton versio. Se on karvaton versio. Hyvin sileä. Sileä pintainen. Se on jalostettu niin kuin ne joku kissa. No niin. Hei! Tällaista näet member-videoiden tilaajana. Ollaan Länsisatamassa justiin ja tehdään pientä kenttäremonttia. Vaihdelaatikko! Miksei se tuu? Ei se nyt aivan tilauksesta. Mä palaan vaan väliin. Mutta nyt se alkaa tulla. Ehkä sitten tökkää tuonne. Nyt mua ei alkaa. Otetaanko tuo teippi pois tässä alueen? Mä haluan otti tulla tähän sun maailmaan. Oika! Nyt se painaa. Just. Noin. Onko tuo, painaako sun pää noin? Painaako sun pää noin? Voita. Täällä on... Ei. Se on hyvä tehdä kyllä remontti. Etikö mä tuli vähän lähtenä? Oliko sulla 13? Ne... Oli. Oli. Kuvia. Ai, mutta onko sulla tota ei. Räikkö? Ei. Mä en kerennytkin. No, mä tarvin näitä tääkin vieläkin. Onko kasaansa? On kasaansa. Oh, ja panssaria tehdään vielä kisaa paikalle. Se tee ei, kyllä se otetaan mukaan. Ei mistään välttämättä tarvitse. Remontti tehty. 18.30 pitää olla tuolla laivassa. 4 minuuttia aikaa. Paljonko meni aikaa? Tunti? Osa. Alle. Meillä oli tunti aikaa, kun me tultiin tähän. Tämmönen nopea pikku kenttäremontti ja se oli onnistunut. Kaikki on kohta kyvissäkin jo. Ei ole vielä kokeiltu sitä, mutta... Ei olla vielä kokeiltu, mutta... Se ei, vaikka se ei olisi toiminut, niin me ei voitais silti tehdä sille mitään. Niin just. Äkkiä laiva. Sitten laiva. Äkkiä te vaihdetaan vaan. Missä on me? Kauniaisissa, suomeksi. Jaa. Kaunis, kaunis mies. Kauniaisissa. Nyt ollaan hississä menossa pääkonttorille. Eikö itse asiassa tää ei oo pääkonttori, koska se on niin kakkoskonttori. Toinen on niinku Vilmassa. Onkohan tällä Matti Nintendo? Toivotaan. Vilmassa oli ainakin. Mitä pelejä? Täällä on kuulemma edistystä tapahtunut viime kerrasta. Ja ehkä on saanut leikkaripipejä viime. Päivittynyt PlayStation. Mennään Matti sinne. Kaikki mitä täällä tapahtuu. Ai koppi. Niin. Oli se päivittynyt pleikkari. Ai. Pitää tarkistaa jostain videota, oliko se Nintendo vai oliko se silloin jo pleikkari. Pitäis katsoa pikku Matti. Kaikilla Matti tee vai Black Spock? Kyllä me pelaat yksi peli. Pelaat. Aloitatko sä vai aloitanko? Ei huono.
pick some mushrooms, pick some berries, and they Ei se aivan mennyt. Mä yritin tuolla, niin se meni tuolla. Kaikki tajuaa, mikä tuossa on idea tuossa. Keskikarpimaton sport on menossa Kaaru Vertikaalille ja Black Smoke tulee ulos. Mä väitän, että tää on sun piirtänyt. Anna, siellä on leima. Niinhän siellä on. Kyllähän me lähdetään johonkin rajalle ajeelle. Se puhuu half past 11, mennään syömään ja mitä siellä menee aikaa. Sitten sen jälkeen varmaan johonkin. En tarkalleen tiedä, että mitä tehdään, mutta mä tulin vähän lähemmäksi, jos kuulee paremmin. Kavereilla oli pysynyt paineet. Oliko? Oli aukas vielä. Minkälainen oli Vertikaan? Oliko erilainen kuin viimeksi? Tuli siellä pieniä uudistuksia. Pleikkari oli siirtynyt kautta sen Nintendo toiseen nurkkaan. Ja oli ihan sillä tullut vähän taulua ja graffittua. Ne nukkumapaikat, niitä ei ollut viimeksi. Missä me Teijon kanssa käytiin. Kreettiin päivälleen sattunut. No oli aika nopea jatkinen. Tää vähän hiastaa videota. Oli hyvä. Mitä söit? No possua. Possua. Oliko tuo possu? Oli nau. Oliko? Kyllä se on sen väristä. Pikku suola ja pippuri on siitä lisää. No niin. Puolukat. Kyllä. Oli kyllä niinkä. Oi, niin seuraava. Marjan booli. Marjan poimia paikkaan tuota johonkin rajalle. Testaatko sä mikä on kytkin? Testaa kytkin. Jos joku ihmettä, että miksi mä laitan ajopuun päälle, mä haluan, että mulla on aina sama fiilis, kun mä ajan. Mitä muuta teemme tästä pitää sanoa? Se on 200, V120 Coupe. Niin. Sitten siinä on joku korisarja leivottu. On, ja PC Racingin vanteen täytyy oleva. Ja tämä. Se, miksi mä haluan tämän kertoa ja näyttää, on se, että tästäkin löytyy hyvä Car Vertical Reportti, eli raportti. Muistikaa käyttää mut koodia Motorsport, niin saa 20% alennusta, ja sitten linkkiä meidän lisätietoissa, niin sillä saa myös sen 20% alennusta. Niin täällä näkyy hyvin, eli koska tää on ollut niin netissä ja mä en tiedä mitä kautta niitä on tullut, niin runkonumerolla, kun tarkistaa tai rekisterinumerolla, niin täälläkin löytyy hyvin kaikkia, että minkälainen tää on ollut aikaisemmin tämä auto. Ja täällä näkyy päivämäärät, miltä ajalta nuo kuvat on. Täällä on 2012, tää on itse aloitettu vaan rakentaa enemmän. Sitten täällä näkyy jo 2018, niin täällä on kaksi itseä laitettu tähän. Ja siis aika siisti tällä, että sä voit löytää niin näitä rakennuskuvia, jos on laitettu tänne, niin melko makia. Täällä näkyy itse asiassa sitten, että minkä näköinen se on niin tällä hetkellä. Hieman erinäköinen
tarra on tuossa takana ja jotakin pieniä juttuja, mutta tosi siisti auto ja tällä ei ollut kolarihistoriaa, mutta joka tapauksessa hyvin sai tietoa täältäkin, että mitä tässä on tehty ja minkälainen se on ollut aikaisemmin. Mutta semmonen vertikaali tällä kertaa. Muistakaa käyttää koodia, niin se ei saa meitä. Ja nyt auto toimii. Kähkärikin toimii. Otettiin ne raivopalat, mitkä laitettiin sinne, niin otettiin ne pois siitä. Nyt on parempi mieli lähteä tuonne Puolaan sitten. Muuten toimii hyvin, ei oo mitään. Eli seuraavaksi lähdetään painottaan kohti Varsovaa. Kyllä, näin tehdään. Varsovaan. Mä kävin kahtoon tuon rajaa, se on aivan käsittämätön. Eilen käytiin tosiaan testaa. Kävin muuten kyyvissä, riftingiauton kyyvissä. Se oli toista kertaa, mun Denniksen kyyvissä käynyt ja nyt kävi sitten tuon yhden liettualaisen kyyvissä. Paulius, mikä se on? Niin, Pauliuksen kyyvissä. Ja niin oli aika siistiä. Ja sitten tosiaan niin se, miksi me mentiin sinne, niin me vaihdettiin ne kytkinlevyt. Se toimi, mutta käsijarru ei toiminut hyvin. Eli meillä ei ole ollut niitä rautapalasia siellä, niin ne palat jotenkin kulunut kieroon, niin me jouduttiin ottaa ne rautapalaset pois, mutta sitten alkoi toimia. Ja auto tuntuu kyllä muuten hyvältä, että ei ole mitään. Toivotaan vaan, että kaikki pelaa. Kaikki sormet ja varpaat ristiin, että nyt se toimisi tämän reissu. Eiköhän se toimi. Mutta me ollaan tosi hyvissä ajoin tosiaan täällä. Elikkä me ajetaan vasta huomenna ja me ollaan niinku 9 jälkeen tultu laittamaan tätä varikkoa. Niin meillä on niinku hyvästi tänään aikaa tässä vaan hengailla ja rauhoittua. Ja viime yönäkin itse nukuttiin 9 tuntia 7 herättiin, mutta 11 mentiin nukkuun. Mut joo, mä käyn nyt kierteleen tuolla ja katteleen ja ihmettelee hei ja semmoista. Vähän kuljailee. Viljamin kanssa käydään rajalla. Käydään kahtoa, että minkälaiset siellä oli. Ne muurit oli ainakin paljon paremmat kuin viime vuonna, että se on hyvä asia. Se ei ole valmiin all the event today. Yeah.
No niin, kisapäivä on alkanut ja itse asiassa täytyy kyllä sanoa, että aika hyvä fiilis tällä hetkellä. Kävin kahtoo tuota rataa, siellä on aika paljon savuongelma ja itse asiassa semmonen tuli ilmi tuolla meidän ohjaajan kokouksessa, että jos savu tulee liian isoksi ongelmaksi, niin ne meinaa ruiskuttaa vettä siihen rajalle. Ei tässä mitään, nyt odotetaan ja mennään ensimmäisiin treeneihin. Sitten pääsee vasta kertoa, että miten se toimii. Meillä on tosi korkeat rengaspainet, meillä on aika vähän vitua tällä hetkellä autossa, mutta tehdään sillä, että koitetaan lähteä niinkö sitä kautta hakemaan sitä, eli ruvetaan lisää pitua, jos tuntuu, että se on aivan liian liukas ja mennään näin eteenpäin, mutta nyt ensimmäisiin treeneihin. Ensimmäiset veot ajoi ja pikkusen se hipas vissiin tuon perään betoniin, että se jäi tuon takapuskuri tuonne stadionille. Ja vähän meinaa öljylämmöt nousta ja noin, niin täällä on muutenkin aika lämmin keli, niin joutuu tässä lineupissa vähän jäähyttelemään. Muuten ihan hyvin, että kyllä kai se tuo auto toimi niin kuin pitääkin. Kyllä se siitä. Nyt kokeillaan, että kerettäisiin tuohon toiset veot vielä ottaa. Meinaa olla tämä aika niin rajallista tää. Thank you.
niin, eka treenit on ajettu. Toiseen vetohon mä jäin siinä lähössä ihan tarkoituksella, jäin niin tosi paljon taakse ja koitin ajaa siellä. Ei saanut hyvää keskittymistä siinä, eli en aja kertaakaan tuolla, että jätän väliä. Eli kyllä mä meinaan hyökätä heti seuraavalla kerralla kylkeen. Auto tuntuu ihan hyvältä. Sen vain, kun mä ajoin viimeksi molemmilla kerralla siihen nelosklippiin, niin nyt mä menin vähän rauhallisesti sinne sisälle, mutta mä menin liian rauhallisesti, enkä ollut koko aikaa boksissa. Eli isompia täkki vaan seuraavaan vetohon päälle, niin hyvä siitä tulee. Ja se nyt niin kuitenkin tuntuu ihan ok, kun se ajaminen. Ei sen kummempaa. I saw the fire. Treenit ajettu. Siinä voi miettiä, siinä on kolme liidivetua, mitä saa reenata. Että ei se niinkö iso se reenimäärä oo täällä. Kolme liidiä kaiken kaikkiaan. Ja ei mitään. Entrysä otan vissiin vähän liian paljon vauhtia pois ja nelosklipille tultaessa, niin en oo tarpeeksi ajoissa siellä laijassa, mutta muuten ihan ok. Sillä ihan hyvä viilinki jäi onneksi, ettei sen puolesta mitään. Kaikki ok. Kyllä se tästä lähtee. Seuraavana onkin sitten lajittelut. Mä käyn vähän kahtoon muitten ajoita. Moro. Mä käyn vähän aukoa läpi tukivarsia ja kaikkia, mikä on harjoitukset harjoitellut, niin kuin se varmaan jo sanoikin tuossa. Ja hyvää uutta rengasta alle ja tsekkaillaan silmin kaikkia, näkyykö mitään erikoista ja ei muuta kuin taas kohti lajittelua. Kyllä. Oh, älä vie minun hyllys. Meidän tiimistä löytyi sapotoja. Minulla olisi auki bänni. Jonkun verran joutunut antaa vesiruutaa sulle. Hyvältähän se näytti, jos se sen laji. Tässä hiihittely. Liidiveto. Hyvältähän se näyttää. Samanlainen lajitteluveto, niin ei mitään hätää. Huomenna ollaan kaaviossa niin, että pätkä. Justiin niin. Mä kahtoon, mitä sitten ei ole tuumaan. Mennään sapotoimaan sitä. No
Heiluuko se sieltä puolella? Niin se kuuluukin. Oi, miksutaanko jumppuja? Kauen viimeinen kisa tuottaa taisteluarpia. Kun sen tullut leiluta. Mutta täällähän se on hyvä hajoittaa. No ei vaan särkis mitään tekniikkaa. Eihän se katoo, kun soittaa vaan. Tuosta Matti on laittanut nippusteet tuohon. Ja... Jep. Älä nyt. Täällä ei ole Matti. Joo. Onkohan se tuo koko mulle sopimus kirjoitettu? Laitetaanko me tuota takalla siihen? Niin joo. Tää se pitää vielä varmasti. Tää Villelle soittajakin siis. Soitetaanpa Villelle. Tuossa, no niin. Päivä. Onko tuota KK-moduulen ponssilaskua maksettu? Mitä? Onkohan sitä KK-moduulen ponssilaskua maksettu? En mä tiedä, kun se mikä on piilottu, tai se on näyttänyt sitä mullekaan. Joo, eikö mietittiin vaan, että laitetaanko tuota takalasia paikalle? Ei kannata, mä katsoin just sitten livestä, että onko se lämpöongelmia vai mikä siellä on. Vai onko se seinää vai mikä siellä on. Ajo vähän seinää. Joo. Ja menikö se luukku palasiksi? Vähän joo. Ei sinä mitään, mä jätetään lasi pois. Jätä pois, kun ei sitä, mä en tiedä onko se. Kyllä se joskus jotakin puhui, että se jotakin laskua oli pyytänyt, mutta tuota, niin, mä en tiedä onko se ikään maksanut sitä. Joo. No niin. Jätetään lasi pois. Pitikö se lopee kuitenkin laittaa? Laitetaan. Oli maksettu. Oli se hoija. Viljami ainakin niin väittyi. Eli tapahtui vielä katoa. Phenomenal race, ladies. Actually, lots of stuff on the Finnish driver. So Mika Keskikorpi behind the wheel of the BMW E91. He is your next driver. Mika Keskikorpi. Czyli na włosie Turing zaczynamy pierwszy przejazd. Bardzo agresywna policja, czyli Mika Keskikorpi. Podziękujcie mu dużymi brawami, jak jest mi korpi! Miten Matti meni? Hyvin meni, hyvä meto, 8-3. Joo, huoletta voi lähteä toiseen. Joo, hyvä syöttää toiseen. Kyllä. Ei muuta kuin sieltä, sanotaan semmonen 8-8, mä luulen, on kakkosvetoksi. Mä tiesin sitä touch and goon ja tuota sen otin, mutta entry oli jotenkin liukas. Mä en tiedä, oliko sillä jotakin kolaria tai oliko tullut jotain semmoista öljyä tai jotakin. Se oli tosi niin liukas.
Ja sitten sen jälkeen, kun se oli liukas, niin se oli vähän semmoinen haastavan niin oloinen. No joo, sitten mä menin siihen neloselle, niin siinä kävi sitten semmoinen, että mä meinasin ajautua niin ulos sieltä. Että mä yritin oikeastaan tehdä sillä, että kun mä ajoin siinä, niin mä tulin siihen nelosboksille. Ja siinä keskikohdalla koitin vähän seistua jarrulla, että mä en osu siinä keskellä. Mutta sitten se mä ajauin siellä lopussa, että mä en ollut niin sitten siellä ulkolaijalla. Mutta joo, semmonen. En ollut vieläkään tyytyväinen. Pystyn parempaan. Mutta päästään kumminkin ajamaan vielä. No joo, pitäis päästä huomenna kyllä ajaa, että pitää kyllä erikoista tapahtua, että uimani menisi eelle. Mutta kaikki on mahdollista. Saa ainakin reenata. Kyllä. Nyt katsotaan lokeja, että on kaikki ok. Just niin Wingeri mietotti kiinni. Ja ei se nyt aivan niin mennyt, kun mä olisin halunnut sen menevä. Mä ensin ajattelin tosiaan niitä lähtövaloja, että lähtövaloilla on lähtö, mutta se ei ollutkaan, kun se oli käsillä, niin mä en tosi paljon jälkeen. Sitten otin kiinni ja meni hyvin ja liidi meni ihan hyvin kylläkin. Sitten toiseen parihin mä ajoin krollia vastaan, niin mä sain hyvin kiinni ja pääsin iholle kyllä entrysään. Sitten sen kolmas klipin jälkeen, kun mä tulin, niin mä spinnasin. Ihan rehellinen spinnaus. Eli mä piin kaasulla paljon, että mä pääsin siihen lähelle ja vähän vaan jarrulla sijoin, mutta sitten se heitti niin paljon, että mun olisi pitänyt siinä käydä pikkusen käsijarrulla, mutta mä tiedän, että mä ensi kerralla käyn vaan käsijarrulla. Liidi sitten siihen, niin vähän semmonen heikko liidi. Ei mitään ihmeellistä. Semmonen perus, mutta ei niin hyvä. Kyllähän tästä. Ei siinä mitään. Seuraavana ajetaan top 32 ja vastassa Conor Shanahan. Chaseissa kuule ihan rehellisesti, niin ensimmäisen muurin pääsi hyvin sivuissa ja sen jälkeen niin ei aivan lykäys riittänyt. Mä kyllä koitin pitää kaasua ja ottaa kulumaa pois, mutta ei, se lähti vaan meneen karkuun. Ja jos et saa siinä kolmoselle tultaa, tai siis niinku kakkosen kohdalla niin on ovesa kiinni, niin sä et tiedä sitä, että missä se kolmonen on. Niin mä hukuin vaan savu. Ja sitten mä olin väärässä kohtaa. Mä tulin väärässä kohtaa.
tuosta ulos. Sitten lähdin seuraahan ja sitten sittenhän se taisi mennä ihan ok. Viimeiseen kurviin niin sitten pikkusen nostin ja niin kuin siinä kun seurasin, kun se oli niin sikaa liukas ja koitin niin kuin sillä saada pitua. Ja sen jälkeen niin se lähti vähän puskeen sisälle päin, niin se meni loppuun vähän siinä perisselle. Liidi, tosi hyvä muuten, mutta siinä sitten kato, kun tuli siihen viimeiseen kurviin, niin siinä vähän töpeksin, niin se silloinkin ei herännyt enää sitten oikein siitä, että oltiin teho kautta pidon maksimaalisa, eli ei olisi teho riittänyt yhtään enempää pituuhon, mutta pito ei riittänyt sitten ajaa niin kuin tuossa, että ensi vuodelle enemmän tehoa, niin pystyy käyttämään enemmän pitoa ja sitten se tuntuu varmasti paremmalta. Mutta ei mua, siis se oli tämmönen kausi, ei se mitään oikeutetusti Conorille. Tähän mun mielestä ihan hyvä päättää kausi, ei siinä ole mitään. Laitetaan tänään vähän nippusteillä kiinni takaisin noita osia tuohon perään, niin sehän on viimeisen valettu autokin, niin ei ole mitään ihmeellä. Nyt tässä ruvetaan pikkuhiljaa pakkailemaan kamoja ja sitten mennään kattoon kisoja loppupäiväksi. Se oli DMX Season 2023 siinä ja mikä tärkeintä, nyt alkaa se off-season ja meillä alkaa se auton. Uuden auton tekeminen, niin saadaan vihdoin ja viimeinen kilpailukykyinen auto. Elikkä seuratkaahan mukaan. Hei hei!